Me jatketaan ohjelmaa, eli alkuperäisestä ohjelmasta poiketen nyt emme vielä mene tauolle, vaan on vielä yksi puheenvuoro. Suomi kuuluu kiistatta langattoman puettavan teknologian edelläkävijöihin. Millaisia konkreettisia käyttökohteita tälle teknologialle on terveydenhuollossa? Ja siitä kuullaan seuraavassa puheenvuorossa. Rauno, ole hyvä. No niin, tervehdys kaikille. Tuossa kuuntelin Kirsin puhetta ja mietin, että miten mä aloitan, mutta meillä on oikeastaan niin kuin 2 tehtävää Vicoar Technologylle, joka on nuori startup, 2,5 vuotta vanha yhtiö. Ensinnäkin me halutaan toteuttaa Janin visio, sitten me halutaan säästää Kirsillä askeleita ja käsidesiä, eli ne on ne meidän 2 tavoitetta lyhyellä tähtäimellä. Mutta jos mennään vähän niin kuin vakavampaan asiaan, niin Jani taisi mainita siitä, että vaikka meillä on maailman hienoin 5G-verkko, maailman hienoin sairaala, se verkko on tuolla jossakin katon yläpuolella, sä et näe sitä, niin mitä sä teet sillä verkolla? Okei, sä voit mennä internettiin ja browsailla juttuja nopeammin, mutta mitä me tarvitaan terveydenhuoltoon on nimenomaan sovelluksia, jolla me pystytään muuttamaan toimintatapoja ja sen myötä tuomaan tehokkuutta, työhyvinvointia ja myös ehkä parantamaan jopa potilaan saamaa hoitoa. Ja sitä me ollaan tässä tekemässä. Jos me katsotaan niin kuin Vicoar Technologyn visiota, niin se on tässä. Eli me pyrimme teknologiaa hyväksi käyttämällä muuttamaan terveydenhuollon toimintatapoja. Me kaikki tiedetään tämänhetkiset haasteet hyvinvointialueiden rahoituksessa ja investoinnissa. Tietysti se on tehokkuuden parantaminen on yksi meidän tehtävä. Mutta mihin me myös pyritään on se, että me parannetaan hoitohenkilökunnan hyvinvointia, motivointia ja sitten samalla myös parannetaan potilaiden saamaa hoitoa. Jani teki oman vision jo vuonna 2016 ja joku voisi kysyä, että miksi tämä on kestänyt näin kauan. Me ollaan nyt vuodessa 2025 ja oikeastaan mitään ei ole vielä tapahtunut. Ei ole tapahtunut Suomessa, ei Euroopassa eikä muualla maailmassa. Ja yksi vastaus on tietysti teknologia. Teknologian maturiteetti ei vielä ole sillä tasolla, että sitä on voitu käyttää turvallisesti ja luotettavasti terveydenhuollon alalla. Mutta nyt privaatti 5G-verkon myötä meillä tulee datanopeudet ja erityisesti latenssi, joka on tärkeä. Jos lääkärillä on puolen sekunnin viive, mitä hän näkee näytöllä versus mitä tapahtuu leikkauksessa, se voi olla fataali. Sitten toinen juttu on nämä puettavat teknologiat. Janin visiossa oli semmoinen laajempi näyttö ja mä muistan joku sanoi jossakin tilaisuudessa, että on joku ranskalainen sarja, joka kuvaa niin kuin teknologia tai terveydenhuoltoa 2040-luvulla ja niillä on vähän samantapaisia ajatuksia, mitä meillä on tällä hetkellä. Puettava teknologia on parantunut. Meillä on erilaisia älylaseja, meillä on myös AR-laseja olemassa ja kehitys menee siellä huimaa vauhtia eteenpäin. Ja uskoisin, että 2-3 vuoden päästä meillä on semmoinen teknologia, jota voidaan laajassa skaalassa myös ottaa käyttöön terveydenhuollossa. Mutta yksi tärkeä asia on se, että vaikka mä olinkin insinööri, niin teknologia ei ole se juttu, vaan mitä Kirsi sanoi ja mitä on tullut monissa puheenvuoroissa esille, se, että todella ne käyttötapaukset, niiden use casejen hyväksyntä terveydenhuoltohoitajien piirissä, niin se on se tärkeä asia. Ja niinpä tässä projektissa me on pyritty lähtemään siitä, että meillä on tietty use case, tietty ongelma, mitä me yritetään ratkaista ja sitten me yritetään ratkaista se eri teknologioiden avulla.
Sitten jos mä palaan näihin ongelmiin, me on käyty oikeastaan nämä monta kertaa läpi, mutta nämä 2 ensimmäistä lukua, 68% ja 50%, niin nämä on eurooppalaisista tutkimuksista ja periaatteessa sanoo, että terveydenhuollon ammattilaiset eivät tee sitä työtä, mitä heidän pitäisi todella tehdä, eli hoitaa potilasta. Ja toisaalta se, että työhyvinvointi, tutkimusten mukaan jopa 2/3 ihmisistä niin kuin kokee stressiä ja burnoutin oireita työpaikalla. Ja meillä on tämmöinen, ehkä voisi sanoa tämmöinen bold statement, että Vicoirin langattomien ratkaisujen avulla me voimme parantaa näitä asioita 50%. Jos sä pyrit 10% parannukseen, ei ole tarpeeksi hyvä. Tämä täytyy olla huomattava parannus nykyisiin toimintatapoihin, että ihmiset hyväksyy sen ja toisaalta ottaa ne sovellukset myös käyttöön. Nyt mä voisin mennä sitten ihan niin kuin konkreettisiin tapauksiin, mitä me on tässä projektin aikana tehty ja sitten tämä jatkuu Mikaelin esityksellä, jos me käydään läpi, että minkälaisia tuloksia me on saatu. Me on tässä projektissa kehitetty 3 eri sovellusta. Ensimmäinen on Vicoir Health Audio. Sitten meillä on 2 muuta sovellusta, Vicoir Health Vision Patient Ward, Vicoir Health Vision Operating Room. Ja tämä Health Audio on hyvin yksinkertainen sovellus, mutta se taklaa yhden asian, mitä Kirsi nosti omassa puheessaan esille. Jos hän on siellä yöllä osastolla yksin äärimmäisessä nurkassa, jos sulla on koko ajan ääniyhteys muuhun tiimiin, niin sä et ole siellä yksin. Ja oikeastaan tämä on niin kuin yllättänyt minutkin, että joku voisi ajatella, että okei, onhan WhatsApp keksitty jo kauan aikaa sitten ja miksi sitä ei käytetä. Mutta Health Audion tietysti niin kuin ominaisuus on se, että se on turvallinen, se toimii 5G-privaattiverkossa. Se toimii myös tällä hetkellä Wi-Fi-verkossa, koska privaattiverkko ei kata vielä koko sairaalaa, mutta on sinällään turvallinen ratkaisu. Ja me voidaan määritellä sitten lisenssiavaimilla, ketkä sitten pääsee sinne applikaatioon ja muodostaa erilaisia ryhmiä ja sitten nämä ryhmät voi kommunikoida keskenään. Erittäin yksinkertainen, sun on sairaalapuhelin, sitten sulla on tämän tapainen mikki siinä, luujohtokuuloke ja sä kommunikoit 24/7 sen kautta tiimien kesken. Ja tämä tuote on jo tällä hetkellä, mitä mä sanoisin, ehkä esikaupallisesti saatavilla. Tämä on Google Play Storessa saatavilla ja me on testattu ei pelkästään tämän applikaation niin kuin soveltuvuutta ja käyttöä, mutta myös jakelua Istekin kanssa, eli me pystytään jakelemaan tämä sairaalapuhelimiin. Sitten mennään näihin vähän ufompiin juttuihin, ja mä katson, että onko meillä tämä Manne kiinni täällä yleisössä, että näkyy oleva. Pari viikkoa sitten me testattiin tätä seuraavaa niin kuin kehitysaskelta tässä, eli tässä näkyy, että me käytetään älylaseja. Kun hoitaja menee tai lääkäri menee katsomaan potilasta vuodeosastolla, hän on älylasit päässä. Nämä lasit tunnistaa potilaan joko QR-koodin avulla tai sitten niin kuin kasvojen tunnistusperusteella. Ja heti kun potilas on tunnistettu, hän saa siihen omaan näkökenttään potilaan tiedot. Ja me on pyritty yksinkertaistamaan sitä tietoa sillä tavalla, että nykyään mennään niiden kärryjen kanssa siinä, ja sitten sulla on siellä läppäri ja sait Eskosta tai mistä tahansa potilastietojärjestelmästä tietoa, niin niitä ikkunoita on siellä älyttömästi ja sitä vaikeaa tietoa on, tai sitä oikeaa tietoa on vaikea löytää. Mutta näillä sä löydät heti sen niin kuin relevantin tiedon. Sä pystyt tekemään päätöksiä siinä paikalla. Sun ei tarvitse juosta sen potilashuoneen ja sitten tämän toimiston välillä. Me on testattu kahdenlaisia erilaisia laseja.
Tässä kuvassa on Vuzixin lasit, joilla on muun muassa medical device-hyväksyntä, joita on jo kokeiltu muun muassa NHS:n toimesta UK:ssa. Ja sitten meillä on toinen lasityyppi, jonka nimi on RealWear. Ja miksi me haluttiin testata kahdenlaisia laseja? Tässä on erilainen näyttöteknologia. Tässä on vähän tämmöinen niin kuin näillä hävittäjälentäjillä samalla tavalla projisoidaan se tieto tähän silmien eteen. Sitten toisessa lasityypissä RealWearissa siellä on tämmöinen fyysinen näyttö, joka on siinä silmien edessä. Ja myös kuinka näillä laseilla navigoidaan tietoja niin on erilaista. Tärkeä vaatimus sairaalamaailmassa on sen, että sitä käsitesiä säästetään ja pystytään toimimaan niin kuin koskematta mihinkään. Nämä lasit valitettavasti ei ole vielä semmoiset, eli sun pitää kädellä tuossa touchpadilla ohjata sitä lasia. Toinen lasityyppi on ääni ohjattu, eli sitä sä pystyt ohjaamaan äänellä. Sitten mennään ehkä lähimmäksi sitä Janin visiota, jossa me on tehty erityisesti leikkaussaleihin tämmöinen visualisointijärjestelmä, käytetään HoloLensin laseja. Ja jos muistatte siinä videossa, mitä näytin alussa, niin siinä Mikaeli käytti niitä laseja ja me saadaan siihen kirurgin näkökenttään 8 erilaista näyttöä. Ja hän voi sitten valita sieltä tietyt näytöt, ja jos sulla on tässä se leikkauskohta, niin sä voit asetella näytöt siihen leikkauskohdan ympärille. Sillä tavalla vältytään fyysisesti niiden näyttöjen siirtämisestä ja nopeutetaan sitä toimintaa. Ja toisaalta voidaan myös parantaa päätöksentekokykyä, koska näistä laseista voi kysyä kollegalta apua. Lasit tulee kehittymään ja Kirsin maininnan mukaan nyt on olemassa tämmöisiä niin kuin silmälasityyppisiä juttuja, joita se et enää erota älylaseiksi. Mutta ehkä tämä on lähinnä sitä Janin visioimaa tulevaisuutta ja tämä on tällä hetkellä vielä niin kuin proof of concept-tyyppinen ratkaisu tulee kehittymään jatkossa kaupalliseksi tuotteeksi. Mutta sitten ehkä joku voisi kysyä, että mitä seuraavaksi me on investoitu tähän projektiin noin 2 miljoonaa euroa rahaa. Ja olisi typerä, jos me ei jotenkin hyväksi käytettäisi tätä jo olemassa olevaa investointia ja jatkettaisiin tätä projektia. Mitä seuraavaksi, niin tietysti tärkeää on se, että tämä projektin jatko ja sen skaalautuminen ja siihen liittyvät investoinnit meidän pitää saada kuntoon. Toisaalta ekosysteemin rakentaminen. Esimerkiksi puolustusteollisuudessa tänään Kalevassa luki, että oululaisten yritysten pitäisi mennä yhteen ja rakentaa tämmöinen konsortiotyyppinen rakenne, että päästäisiin markkinoille. Sama juttu tässä, meillä on hieno alusta tässä ja tämän päälle me voidaan rakentaa kansainvälinen ekosysteemi, koska näitä privaattiverkkoja ei tällä hetkellä ole missään muualla. Tai sanotaanko, että todellisia privaattiverkkoja missään muualla kuin täällä Oulussa. Sitten ehkä tämmöinen loppukaneetti, että me ei tehdä tätä teknologian vuoksi. Eli teknologia on työkalu, jonka avulla me pystytään muuttamaan toimintatapoja, parantamaan tehokkuutta, mutta meillä on myös tämä inhimillinen aspekti tässä työhyvinvoinnin, motivoinnin ja potilasturvan myötä. Kiitoksia. Kiitokset Rauno etenkin noista loppukaneettisanoista ja tuossa kerroitkin, että ihmiset kyselee koko ajan, että mitä seuraavaksi. Mä luulen, että ei tarvitse kauhean kauas mennä kyselemään, että mitä seuraavaksi, että mitä hoitohenkilökunta haluaa. Että se on mahtavaa, että sitä tehdään yhteistyössä henkilöstön kanssa. Kyllä.